Girls look better in a real tight sweater. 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 Ketamiini. Suomessa kauppanimellä Ketalar ja Ketamin Abguru on dissosiaatiivinen eläinten ja ihmisten hoidossa käyttävä nukutusaine, jota käytetään erityisesti hevosten nukutusaineena. Ketamin saa aikaan dissosiaatiivisen anestesian, jolla tarkoitetaan tietoisen mielen irtautumista aistihavainnoista. Ketamin on kahden optisen stereoisomerin S+ ja R- ketamiinin raseeminen seos. Ensin mainittu komponentti eli esketamiini sitoutuu NMDA-reseptorin 4-5 kertaa suuremmalla affiniteetillä kuin R-ketamiini. Enantiomereillä on selvästi toisistaan poikkeavat vaikutusspektrinsä, ja esketamiini vastaa pääasiallisesti aineen anestesia- ja analgeesia-vaikutuksista. Tajuntaa muuttavien vaikutustensa vuoksi ketamiinia käytetään myös päihteenä. Dissosiaatiivinen anestesia saattaa ilmentyä esimerkiksi ruumiista irtautumisen kokemuksina tai muina kuolemanrajakokemuksina. Ketamiinin käyttöä masennuslääkkeenä tutkitaan. Historia. Ketamiinin kehitti tohtori Calvin Stevens kehittäessään turvallisempaa vastinetta fensyklidiinille anestesiaa varten. Fensyklidiinin ongelmana olivat sen voimakkaat hallusinogeeniset vaikutukset. Calvin Stevens syntesoi nimellä CI-581 tunnetun ketamiinin vuonna 1962 Park Davisin tutkimuslaboratoriossa. Ketamiini patentoitiin Belgiassa vuonna 1963 ja Yhdysvaltain elintarvike- ja lääkevirasto FDA hyväksyi sen ihmiskäyttöön vuonna 1970. Ketamiinia käytettiin ensimmäisen kerran Vietnamin sodassa amerikkalaisten sotilaiden hoidossa. Ketamiinista on tehty myös useita johdannaisia, kuten esketamiini ja metoksetamiini. Valmistus. Ketamiinisynteesin lähtöaine on O-kloorifenyylisyklopentyyliketoni, joka reagoi promingessa muodostaen bromaton johdannaisen, jossa bromiatomi liittyy syklopentyylirenkaaseen alfa-aseman karbonaaliryhmään nähden. Tämä välitote reagoi metyyliamiinin vesiliuoksen kanssa metyyliiminoalkoholiksi, joka toisintuu happamissa olosuhteissa ketamiiniksi. Suomessa ketamiinivalmisteita markkinoi lääketehdas Pfizer. Toimintatapa. Vaikutusmekanismiltään ketamiini on keskushermoston kiihdyttävän välittäjänen glutamaatin NMDA-reseptorin salpaaja. Vaikutusmekanismi on samankaltainen esimerkiksi dextrometorfaanin ja fensyklidiinin kanssa. Ihmisille annettavaa muota kutsutaan ketamiinihydroklorididiksi. Sen biologinen hyötyosuus on noin 90%. Se sitoutuu plasman proteiin noin 50% ja maksa hajottaa aineen 3 nukutuslääkkeen epäaktiiviseksi aineenvaihduntatuotteeksi, jotka erittyvät pääosin munuaisten kautta. Käyttö. Ketamiinia käytetään erityisesti lasten nukutusaineena ja eläinlääketieteessä erityisesti hevosten nukutusaineena. Tajuntaa muuttavien hallusinogeenisten vaikutusten vuoksi ketamiinia käytetään myös päihteenä. Ketamiinin käyttöä masennuslääkkeen tutkitaan ja sitä on kokeiltu myös alkoholi- ja päihderiippuvuuksien hoidossa. Ketamiini saa aikaan dissosiaatiivisen anestesian, jolla tarkoitetaan tietoisen mielen irtautumista aistihavainnoista. Potilaalla tämä saattaa ilmentyä esimerkiksi ruumiista irtautumisen kokemuksina tai muina kuolemanrajakokemuksina. Haittavaikutukset ovat yleisempiä aikuisilla, niitä esiintyy jopa kolmasosalla potilaista kuin lapsilla. Oireet voivat olla hyvin epämiellyttäviä, minkä vuoksi ketamiinin kanssa annetaan usein jotakin benzodiazepiinia, kuten midazolaamia. Ketamiin soveltuu myös yhteiskäyttöön nukutuksen muun muassa ilokaasun kanssa. Ketamiini käytetään toisiaan myös paikallisesti puudutuksen lisälääkityksenä. Silmäleikkauksien anestesian ketamiin ei sovellu, koska se kohottaa silmän painetta. Yhdysvaltain terveysvirasto raportoi vuonna 2006, että yksi ainoa ketamiiniannos helpotti merkittävästi vaikeasta masennuksesta kärsivien potilaiden oireita. Huomattavana erona tavanomaisiin masennuslääkkeisiin verrattuna ketamiinin vaikutus tuli esiin jo muutaman tunnin kuluttua lääkeaineen annostelusta. Ketamiinia kutsutaankin nykyisin nopeaksi masennuslääkkeeksi. Kroonisesta masennuksesta kärsivä, joka ei ole saanut apua muista hoidosta, voi mahdollisesti hyötyä ketamiinista, mutta sen pitkäaikaisia vaikutuksia ei tunneta. Se voi vaikuttaa pulssin tiheyteen ja verenpaineeseen. Oxford Health NHS Foundation Trustin tutkimusryhmä on tutkinut ketamiinia vakavan masennuksen hoidossa. Yale School of Medicinen tutkimusryhmän mukaan ketamiini auttaa uusimman stressissä vahingoittuneita tai tuhoutuneita aivosolujen synaptisia yhteyksiä. Se toimii opioidijärjestelmän aktivoinnin kautta. Ketamiinia on tutkittu myös alkoholi- ja päihderiippuvuuksien hoidossa myönteisin tuloksin. Rupert McShanein mukaan ketamiini pitäisi ottaa käyttöön masennuslääkkeenä, sillä se voi tarjota hoidon 10 000:lle, jotka eivät ole saaneet apua muista hoidoista. Yhdysvaltain terveysvirasto raportoi vuonna 2017 uudessa tutkimuksessa, että ketamiinin masennusta lievittävät ominaisuudet ovat merkittävän tehokkaat. Tilastollinen todistusaineisto on vahva jatkotutkimuksia varten. Ketamiinilla saattaa myös olla käyttökohdetta kivunhoidon oheislääkkeenä. Tutkijat ovat kiinnostuneita ketamiinista kivunhoidossa, sillä kun vuonna 2018 on saatu selville, että se vaikuttaa opioidijärjestelmän aktivoinnin kautta, ketamiini saattaa olla ikään kuin valeasussa oleva opioidi, joka sisältää jonkin vielä tuntemattoman epäsuoran mekanismin opioidireseptorin aktivointiin.
Ketamiinin ja oksitosiinin yhdistelmävalmiste on lupaava, turvallinen ja tehokas voimakkaan kivun hoidossa. Ehdottomia esteitä ketamiinin käytöllä ovat yliherkkyys, yhdistelmä tai apupaine sekä verenpaineen kohoamisesta johtuva vakava riski mukaan lukien raskaustoksemia. Erityistä varovaisuutta on noudatettava myös monien muiden sairauksien yhteydessä. Näitä ovat muun muassa epilepsia, maksakirroosi, silmänpainetauti, skitsofrenia ja hengitysteiden infektiot. Turvallisuutta raskauden aikana ei ole varmuudella kyetty osoittamaan. Päihdekäyttö. Ketamiinia käytetään myös päihteenä sen tajuntaa muuttavien dissosiatiivisten vaikutustensa vuoksi. Ketamiinilla on lisäksi hallusinogeenisia vaikutuksia, jotka kestävät noin 30-60 minuuttia. Ketamiini voi saada aikaan rauhallisen ja rentoutuneen tilan, liikkumattomuutta, kivun lievitystä ja muistin menetystä, ei muistikuvaa vaikutuksen alaisena tapahtuneesta. Ketamiinin käyttäjä voi olla päihtymystilassa ympäristössä ärsykkeisiin reagoimaton. Ketamiinia myydään kirkkaan nesteenä ja valkoisena tai vaaleahkona jauheena. Jauhemainen ketamiini, 100-200 mg, on tyypillisesti pakattu pieniin lasipulloihin, pieniin muovipusseihin, kapseleihin tai paperi, bergamiinipaperi. Jauhemaista ketamiinia käytetään nuuskaamalla tai polttamalla lisäämällä sitä kannabis- tai tupakkasavukkeisiin. Nestemäistä ketamiinia käytetään suonisisäisesti tai sekoittamalla sitä juomiin. Suonen sisäisesti käyttöön vaikutukset alkavat 1-5 minuutissa. Nuuskattuna 5-15 minuutissa ja oraalisesti nauttuna 5-30 minuutissa. Ketamiinin vaikutukset alkavat suhteellisen nopeasti nuuskattuna ja oraalisesti nautittuna, eikä suonen sisäinen käyttö ole osin tämän vuoksi yleistä. Hallusinogeeniset vaikutukset kestävät noin tunnin tai vähemmän, mutta käyttäjän aistit, arviointikyky ja koordinaatio voi poiketa tavanomaisesta 24 tuntia käytön jälkeen. Annostus 1-2 mg painokiloa kohti tuottaa noin tunnin kestävän intensiivisen kokemuksen. Haitat. Toksisuus virtsarakon soluille. Ketamiinin pitkäaikainen käyttö voi johtaa peruuttamattomiin virtsarakon vaurioihin, kuten verenvuotoihin, tulehduksiin ja pidätyskyvyn häiriöihin, koska aina on toksinen virtsarakon soluille. Nukutusaineena ketamiinia ei käytä toistuvasti, joten tässä käytössä tätä vaaraa ei ole. Olneyn leesiot. Vuonna 2013 magneettikuvauksen avulla tehty tutkimus osoitti ketamiinista riippuvaisille henkilöille olevan vaurioita aivoissa 2-4 vuotta jatkuneen käytön jälkeen. Vauriot olivat samankaltaisia kuin eläinkokeilla saadut. Tutkitut käyttävät keskimäärin 1 gramman ketamiinia lähes päivittäin. Yli 4 vuotta käyttäneillä henkilöillä oli muistiongelmia, ahdistusta ja masennusta. Yli 7 vuotta käyttäneillä oli ilmeisiä lihasten pakkoliikkeitä ja koordinaatiokyvyn heikkenemistä. Lainsäädäntö. Suomessa ketamiini on lääkelain mukainen erityisehdollinen alkuperäislääkemääräyksen vaativa pääasiallisesti keskushermostoon vaikuttava lääke. Sen ehto kuuluu sairaalakäyttöön, anestesiologien erikoislääkäreiden käyttöön tai heidän valvonnassaan tapahtuvaan hoitoon, farmakofennikastatus REPKV-A. Lisäksi ketamiinia voi käyttää jotenkin eläinlajien, kuten kissojen, koirien ja hevosten, ei kuitenkaan nautojen, nukutuksessa.